Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena Lillierin hiihtojoukot ja otetaan vähän itse Lillieriäkin mukaan tähän. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Se auttaisi kanavani kehittymään ja on sinulle ilmaista. Ja BookBeatin tarjous löytyy tuolta deskistä. Mutta mennäänpä sitten itse videoon. Valkoiset olivat päättäneet tehdä erikoisjoukon tai perustaa sellaisen, joka olisi erikoistunut tähän hiihtämiseen. Täytyy siis löytää hiihtotaitoista porukkaa, ja niitähän löytyi niin Pohjois- kuin Itä-Suomenkin suojeluskunnista. 21. helmikuuta vuonna 18 nämä vapaaehtoiset sitten kohtasivat toisensa ensi kerran. 25. helmikuuta Mannerheim määrää vain viikkoa aikaisemmin vapaaehtoisena tähän porukkaan liittyneen Carl Lillierin päälliköksi. Hänelle annetaan kapteenin arvo, joka kuitenkin muutetaan myöhemmin aliluutnantiksi. Tämä komennuskunta koostui 3 joukkueesta. Haapaveteläiset olivat ensimmäinen joukkue, iisalmelaiset muodostivat toisen joukkueen ja Oulusta tulleet 3. joukkueen. Iisalmelaisten joukkueen johtajana aloitti luutnantti Arvo Lyytinen, mutta hänen siirryttyään muualle nousi johtoon Joosef Kuosmanen. Haapavetäläisten joukkueen johtaja oli August Suist ja oululaisten joukkueen johtajana oli August Borström. Tämä hiihtoporukka kokoontui siis Seinäjoella, josta se siirtyi Kankaanpäähän ja siellä se jaettiin tai siitä pilkottiin 2 joukkuetta, joka käsitti noin 70 miestä. Nämä 2 joukkuetta lähtivätkin sitten marssimaan kohti Kyrösjärveä, mutta tämä marssihan nyt ei mennyt aivan putkeen, koska molempien joukkueiden oli tarkoitus majailla Kyrösjärvellä Soukon talossa, mutta vain toinen löysi perille. Tämän oikean paikkaan löytäneen joukkueen tulikaste onkin jo heti seuraavana aamuna, kun he päättävät hyökätä järven yli Kalliokelen kylään. Ennen tätä he kuitenkin lähettivät Ikaalisten suojeluskunnalle pyynnön, että he tarvitsisivat apuvoimia sitten. Suojeluskunta lähettikin apujoukkoja, kuten oli pyydetty, mutta heidän saapuessaan paikalle huomasivat he Kalliokelen kylän jo olleen vain valkoisten hallussa. Toinen joukkue löysi itsensä Ritialan kylästä. Tämä välimatka ensimmäiseen joukkueeseen oli noin 5 kilometriä. Seuraavana päivänä, tai oikeastaan tarkemmin sanottuna illalla, he päättävät hyökätä Ritialan kylään. Hyökkäys alkoi kuitenkin liian myöhään, koska punaiset olivat jo lähes kokonaan saartaneet tämän valkoisen joukkueen. Mutta nämä valkoiset hiihtäjät onnistuvat murtautumaan saartorenkaan läpi. Kalliokielessä vangiksi jäi 5 punaista, josta 3 koki teloituksen. Punaisten komppanien päällikkö Erkki Raide joutui Uljaan taloon saarroksiin taisteluiden aikana. Hän piiloutui talon kivijalkaan, josta seurasi 3 punaisen teloitusta. Valkoiset eivät ole puhuneet näistä teloituksista koskaan. Teloitusten jälkeen valkoiset huomasivat hiihtojoukkion lähestyvän heitä. Niinpä he lähtivät iloisesti tervehtimään näitä. Mutta hehän alkoivat ampumaan kohti, ja selvisikin, että tämä hiihtopartio, minkä he huomasivat, oli punaisten. Lillierin hiihtäjien ensimmäiset taistelut olivat siis voitokkaita, ja punaiset saatiin karkoitettua Kyrösjärven pohjoisrannan kylistä. Taistelut olivat ohi, ja molemmat joukkueet suuntasivat kohti Ikaalisia. Tiedustelutiedot kertovat vihollisen uhkan tulevan virtojen suunnasta, jonne myös tämä porukka suuntasi seuraavaksi. Porukan päästessä virroille ei siellä enää ollut punaisia. Lillieri jäi Oulun ja Haapaveden joukkueiden kanssa Virtään Pihdeävedelle harjoittelemaan. Iisalmen joukkue, joka oli partioinut muutaman päivän Ikaalisten tienoilla, saapui myös virroilleen. Ja heti heidän saapuessaan heidät määrättiin palaamaan hevoskuljetuksella takaisin Ikaalisiin tiedustelutehtäviin. Virroilta Lillieri siirtyi muun porukan kanssa parin päivän harjoittelujakson jälkeen Parkanoon, josta hänelle tuli kiire lähteä kohti Ikaalisia suojeluskuntajoukkueen avuksi, koska punaiset olivat aloittaneet hyökkäyksensä.
4. maaliskuuta Lillier saapui Kilvakkalaan ja aloitti hyökkäyksensä kohti Viljalan kylää. Hiihtokomennuskunta valtasi kylän samaisena päivänä. Ikaalisissa vain yhtä punaisten hyökkäystä voitiin pitää voimakkaana ja tuossa tutkijat olivatkin käyttäneet mieluummin nimiä kahakat noista muista yrityksistä. Mutta joka tapauksessa valkoiset torjuivat ne kaikki ja päättivät lähteä valtaamaan Kyrösjärven länsiosia. Ikaalisten joukkojen johtanut von Geerich käski Lillierin hiihtäjät Vatulaan ja hyökkäämään sieltä Valttiaiseen, jonka jälkeen vuorossa olisi Kurkela. Valttiaisen valtaus ei tuottanut ongelmia. Lillierin joukot katkaisivat punaisten yhteydet Sikuriin, jonka jälkeen joukot suuntasivat Sarkkilaan, jossa vastarinta oli heikkoa. Seuraavat taistelut käytiinkin sitten Kyrösjärven itäpuolella Leutolan kylässä sekä Viljakkalassa. Komennuskunnan vahvuudeksi näissä taisteluissa on kerrottu noin 80 miestä. Taisteluiden jälkeen punaiset vetäytyivät järven jäätä pitkin etelää kohti Luhalahtea ja Viljakkalaa. Hiihtokomennuskunnan tehtäväksi tuli selvittää, minne punaiset olivat paineet. Selvisi, että punaiset olivat paineet itään yli järven sekä etelän Sikuriin ja Vatulan kautta. Kylien lähimetsät puhdistettiin vihollisista ja taistelussa saatiin suurehko sotasaalis. Valitettavasti sitä en saanut selville, mitä tämä suurehko sotasaalis piti sisällään. Mutta tämmöinen kirjaus kuitenkin löytyi. 12. maaliskuuta valkoisten voitokkaat ikaalisten taistelut olivat ohi ja oli aika järjestää Satakunnan rintaman joukot uudelleen. Samalla Lillier ylennettiin luutnantiksi. Turun ja ikaalisten 3 komppanian vahvuinen pataljonien lisäksi muodostettiin Jalasjärven komppania, Kauhajoen ja Vähänkyrön komppania, Lillierin hiihtokomppania, konekiväärikomennuskunta sekä tykistö. 15. maaliskuuta Linderin joukot etenivät kohti etelää, ja Lillierin hiihtojoukot olivat Kyrösjärven itärannalla Reenbäkin johtaman pataljon etujoukkoina. Lillierin hiihteen vahvuus oli nyt 150 miestä. Luhalahteen lähestyttäessä Lillier-joukkoinen iski punaisten etelässä lähestyvää punaisten joukkoa sivustaan Sipsien kylän kautta kiertäen. Valkoiset hiihtäjät pidättelivät ylivoimasta vihollista muutaman tunnin, ennen kuin Reenbäck-joukkoinen riensi apuun. Taistelut jatkuivat koko yön. Aamulla Reenbäckin joukot hyökkäsivät 2 komppanian voimin vihollisen kimppuun ja Lillierin hiihtäjän hyökätessä sivustaan. Punaisten puntit alkoivat tutista ja he alkoivat vetäytyä hiihtäjiin seurastessa heitä. Hiihtokomppania hiihti järven yli ja Luhalahden eteläpuolelta he katkaisivat punaisten paluutien Viljakkalaan. Punaiset joutuivat nyt perääntymään tien eteläpuolella oleviin metsiin. Reenbäkin pataljoona ja Lillierin hiihtäjät majoittuvat Luhalahteen. Valkoiset halusivat vallata Viljakkalan ja Lillierin hiihtäjät lähetettiin 17. maaliskuuta Kyrösjärven jään yli kohti Viljakkalaa. Lillier lähestyi Viljakkalaan, huomaten sen olevan vahvasti miehitetty. Hiihtokomppania pääsi kuitenkin Inkkulan sillan yli, jonka jälkeen se joutui pysähtymään ylivoimaisen vihollisen edessä. Reenbäck saapui paikalle pataljoonansa kanssa ja aloitti hyökkäyksen, ja Lillier lähti koukkaamaan vihollisen sivustaan. Hiihtäjien epäonneksi molemmat sivustat olivat avoimien jääkenttien takana, ja koukkaaminen ei onnistunut. Iltapäivällä valkoisten eteneminen pysähtyi kokonaan. Seuraavana yönä Viljakkalan edusta päätettiin tyhjentää valkoisista. Vain Lillierin hiihtojoukot jäivät Inkkulaan pitämään laukkausten vaihtoa yllä. Seuraavana aamuna myös Lillierin joukot vetäytyivät Kyrösjärven jään yli järven länsirannalle Osaraan. Hiihtäjät olivat täysin loppu ja tarvitsivat lepoa sekä ravintoa. Viljakkalan rintamaa ei kuitenkaan voitu jättää vartioimatta, niinpä Lillier palasi Inkkulaan vielä 15 vapaaehtoisen kanssa vielä samaisena päivänä. Punaiset kohdistivat Inkkulaan ankaraa tulistusta, koska eivät tienneet, että siellä oli vain 15 valkoista. Ja nämäkin sitten 19.3. vetäytyivät pois sieltä. Joten punaiset saivat sen haltuunsa, koska eihän siellä ollut enää valkoisia pitämässä jöitä yllä. Rintamalinjat pysyivät nyt pari päivää aivan samoissa, mitä nyt Lillierin hiihtojoukot suorittivat tiedustelua lähialueilla. Itse Lillier oli kuitenkin nyt palautunut jo jalkansa
ja se jalka, se ei ollut nyt hiihtokuntoinen. 23. maaliskuuta Hjalmarsson onnistui etenemään Pengon pohjasta Viljakkalan eteläpuolelle ja sitten Linder aloitti hyökkäyksen Kyröskosken pohjoispuolella kohti etelää. 23. maaliskuuta osa Liljerin hiihtäjistä liittyi oululaisten mukaan hyökkäykseen. Hyökkäys oli voimakas ja punaisille iski pakokauhu ja he lähtivät pakenemaan kohti Tamperetta. Väsähtäneille Kyröskosken valtaajille annettiin lepopaikka Kyröskoskelta. Liljerin hiihtäjät lähetettiin tiedustelemaan Hämeenkyröön. Nyt Liljerikin oli itse jo mukana. Hämeenkyrössä Liljerin hiihtäjistä ja Oulun pataljonan Lindströmin komppaniasta perustettiin nopeasti liikkuva erikoisyksikkö tehtävänään edetä kärjen kautta Kulovedelle. Liljerin kärjen ja Tampere-Poriradan puoliväliin, kunnes tuli määräys lähteä Herttualaan varmistamaan lännen suuntaa. Liljerin hiihtäjät alistettiin majuri Pellin uuteen yksikköön, johon kuuluvat myös Oulun ja Raahen komppaniat sekä tykistöosasto ja patteri. Pellin yksikkö majoittui Herttualaan ja Laitilaan valmiina etenemään kohti etelää. Liljerin esimiehenä oli nyt Venäjän armeijassa upseerikoulutuksen saanut majuri Alexander Pell. 25. maaliskuuta Pell hyökkäsi Siuroon. Liljerin hiihtäjien tiedustelijat olivat nyt kärjessä. Vihollinen aloitti tulituksen Linnanvuoren kukkulalta. Tämän jälkeen Liljerin tiedustelijat vetäytyivät pohjoiseen. Seuraavana päivänä Pell pääjoukkonsa ja Liljerin hiihtäjien kanssa hyökkäsi Siuroon ja sai miehitettyä sen ilman tappioita. Punaisten pääjoukot vetäytyivät rautateitse kohti Tamperetta. Ja Liljerin hiihtäjistä, ketkä olivat oululaisilla lainassa, palasivat nytten takaisin oman ryhmänsä. 27. maaliskuuta Siurossa osasto Pell sai tehtävän edetä Nokian kautta Villilään. Matkaa Siurosta Villilään Nokian kautta oli noin 15 kilometriä. Liljerin hiihtäjät lähtivät etujoukkoneensa liikkeelle yöllä. Kolonna pääsi Nokialle vangiten 50 aseistettua punaista. Joukot jatkoivat Pitkäniemen sairaalan kautta kohti Villilää. Ennen Villilää Liljer kohtasi vastarintaa. Syntyi taistelu, jossa valkoisten joukot olivat molemmin puolin Tampereen Nokia maantietä. Poriin menevän rautatien eteläpuolella. Pellin pääjoukko tuli kuitenkin Liljerin avuksi. Punaiset lähettivät nytten panssarijunansa avuksi. Panssarijunista olen myös tehnyt videon kanavalleni. Mutta takaisin itse aiheeseen. Ja tämä panssarijuna tulitti Pellin vasenta sivustaa, aiheuttaen lähes pakokauhun valkoisille. Mutta valkoinen tykistö puuttui nyt peliin ja alkoi tulittaa tätä junaa. Juna poistui paikalta, jonka jälkeen valkoiset katkaisivat radan ja näin saatiin yksi rata pois punaisten käytöstä. Pellin komennossa Villilän rintamalohkolla olivat Raahen vapaaehtoiset joukot, Liljerin hiihtäjät, Volterin hiihtäjät, Reenholmin vapaaehtoiset ja Oulun toisen rintamakomennuskunta. Yhteensä Pellillä oli nyt komennossaan 600 miestä. Liljer sai 27. maaliskuuta 4. luokan vapauden ristin ja hänet ylennettiin kapteeniksi. Satakunnan rintaman hyökkäys pysähtyi Lielahti-Epilä-Kaarila linjalle, jota punaisten oli helpompi puolustaa. Kiitos luontoäidin, joka oli tehnyt harjuja ja vesistöjä sinne. Sekä venäläisten tekemät juoksuhaudatkaan ei vaikeuttaneet asiaa. Näin punaiset onnistuivat tukkimaan valkoisten marssin Tampereelle lännestä käsin. Liljerin hiihtojoukkio sitoi punaisia länsirintamalla sen ajan, että muu joukko-osasto pystyi etenemään Tampereelle. Tampereen punaiset antautuivat ja Liljerin hiihtäjät siirtyivät 6.4. Pispalaan. Liljerin hiihtäjien Iisalmen joukkueenjohtaja Kuosmanen kertoo hänen joukkueensa osallistuneen Tampereella punaisten antautumisen jälkeisiin puhdistustoimiin. Liljer teki palkitsemis- ja ylennysehdotuksen länsirintaman komentaja Linderille, joka toimitti ehdotuksen ylipäällikkö Mannerheimille. Liljer ehdotti urhollisuusmitalia 16 miehelleen.
Lillierin joukoille myönnettiin myös muita mitaleita. Kaikki saivat osallistumisestaan sotaan vapaussodan muistomitalin sekä Tampereen valtauksen muistomitalin. Lisäksi Lillierin hiihteelle tehtiin myös oma muistomitali. Tämän harvinaisen mitalin saivat vain Lillierin hiihtäjät ja sen myönsi Lillierin hiihteen aseväliyhdistys, joka toimi 1920-luvun alussa. Lähteistä en löytänyt kuin yhden tappion, siis joka olisi vaatinut Lillierin hiihteen kuolon uhrin, joka on mielestäni aika vähän ottaen huomioon tätä tiedustelutoimintaa, mitä he tekivät, ja sen, että he olivat käytännössä aina kärjessä ja omillaan. Tampereen valtauksen jälkeen tämä hiihtojoukkio hajotettiin. Yksi syy on se, että joukot haluttiin ryhmittää uudelleen, sekä se, että oli tulossa aika, jolloin ei voida hiihtää. Sitä kutsutaan kesäksi. Lillierin hiihtäjille myönnettiin viikon loma, jonka jälkeen jokainen sai liittyä muihin yksiköihin tai kotiutua. Lillier jatkoi taisteluja ilman hiihtokomennuskuntaa Vampulan, Hämeenlinnan, Lahden ja Kotkan rintamilla ja sai sodan loppuvaiheessa vielä ylennyksen majuriksi. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja nähdään taas seuraavan videon parissa.